No niin, tervepä terve ja hyvää tosi myöhäisiltaa. Kello on nyt lauantaina 10 aikaa illalla, kun rupean tätä testaamaan, tätä Lump of Koala. Katsojan test toive oli tämä Dark Holiday Stout 7,5 volttista. Oh. 4,80 oli hinta tällä pullolla, mikä on aika tyydystä, mutta tää onkin mikäs tää on? 0,5 litran pullo. Katsotaanpa tuosta, niin näytetä paljonko. Tuossa niin toiminteet auki tuolla. Niin. Tummaa olutta. Mielenkiinnolla odotan, että minkä makuinen tämä on sitten. Että katsotaanpas vähän tuoksuja. No joo. kyllä ainakin voisi sanoa, että hyvin pitää tämä nimi paikkansa, että kyllä tämä vähän niinku olisi hiilipallero suuhun laittanut. mutta ei huono missään nimessä. Otetaanpa lisää. Täällä on hyvin semmonen mieto sukkulainen maku tulee tuolta kans läpi. Tässä ei niinku oo sitä niinku normaalisti on, kun tää on 7,5 volttista. Niin monesti se yleensä on näissä oluissa, mitä minä olen vaistellut, niin se muuttuu se maku aivan hirveäksi, kun on lyhyen prosenttia lisää. Mutta tämä on ihan positiivinen yllätys. Jos olisi hinta vähän halvempi, niin saattaisi ostaa kyllä toisenkin kerran tämä. Mutta kuten on aikaisemmin ollut puhetta, niin on mitä yksi tai kaksi korkeintaan niin illan aikana juo, että ei ole semmoinen niin sanotusti pulkki ryyppäysolut, että ihan jos maistelee, niin kyllä ihan oiva vaihtoehto. Ja arvosanaksi voisin antaa 3/5. Joo, semmoisella arvosanalla lähdetään liikenteeseen. Ja sitten tähän asiaan kuulumaton juttu, että muistakaapa tän sitten sunnuntaina illalla 6:00 on se kokkisota-jakso. Minä nyt en mitään älyttömän hienoja ruonnut siihen tekemään, mutta semmonen, missä minä olen hyvä tekee. Mutta joo. No niin, tulihan se sieltä. Niin, kiitos kun katoit ja muistahan tilata kanava ja se on seuraava videoon. Se on moro.